Numerolla 69 Jussi Saarni, Noor Markusta, raskaskonehuolto Fiat, raskaskonehuolto Rajala, puutavaraliike Leppi, rengasliike Uus-Salminen, Kullaan koneisto, Tukiola ja onnea iskälle tänään 45 vuotta. 75 numerolla Jere Suti, järjestelmäseuran kuljettaja, hierontapiste Merja Suni, Fiat, Nevonen 1, 3, 1 saldo. Erotik 7, Astala kiinteistöpalvelu, rakennuspalvelu Marko Konski, Karhu katsastus, Teuru Kumiaiki tai Jarmo Jussi, Jokka Mikko, Jessica ovat hierotukijoina Merja Sunin lisäksi ja näin turvalippu laskeutuu. Lähdetään käsityöhön. Järjestys ensimmäiselle mutkalle tulos, nelospaikalla nousija Suni. Haastaako Suni heti armotta? Ei pysty. Ketomäki on tehnyt hiuksen hienoa rakoa noin 4-5 metriä. Mistä on toinen Honkajoen kuljettaja tässä vaiheessa siellä? 8 kakkospaikalla siis on edelleen Lehtonen. Ketomäki kolmantena, nelosena. Kolmanneksi on tippunut jo Kotkiniemi. Tuo syöpi miestä. Ykkösen ensimmäinen kierros ja sitten kahden ohi pieni ajovirhe kaksi kuittaa armotta. Auliin edelleen nelospaikalla. Takana on tai edessänsä Saarnea. Kumppaneita Ketomäki siis ykkösenä kakkospaikalla. On Lehtonen, kolmantena on Koivunen nelospaikalla. Ja nyt kaataa autonsa ja kaataa tosi rajasti. Siinä mentiin ihan 100 varmaan omiinsa ja se oli Honkajoen kuljettaja. Mahtoiko sitten olemaan Mustakoski? Tuo pienellä varauksella kärjessä on tulossa joka tapauksessa Ketomäki. Ketomäki on ykkösenä. Onko sitten loppuun asti? Ei ole vielä selviä mitään. Päivän kakkonen Rami Lehtonen. Satakunnan UA Lehtonen Reisin VV:llä päivän kolmas 75 Jereskunin Satakunnan UA hierontapiste Merja Suni ja päivän 4 on Auliin. Lauri Auliin autotehtaan autourheilukeura Nissan BX Evo. Sen jälkeen tulee 5-3 eli Juhan Kotkiniemi Honkajoen moottorikerhurheiluautoilet autokone T. Koivisto Fiat. Ajaako siellä vielä Ketomäki kunniakierros? Hyvän aika tässä jo rupee säikähtää, että tuliko liian äkkiä liputettua maaliin, mutta kyllä tuolla on mustavalkoinen ruudullinen lippu heilu. Joo, se meni tosi pahasti. Ei se kuitenkin ole tullut mun mielestä autot tulossa jo. On se sit tullut.